Hyvät lapsi- ja perhepalveluiden kehittäjät ja täytyy sanoa varalta ruotsiksi, että minä daamer och herrar. Onko ketään ruotsinkielistä? Yksi on, mutta me ei kyllä, niin ja kaksi. Me ei pystytä kyllä nyt palvelemaan ruotsiksi, mutta hengessä olemme mukana. Tämä sama på svenska sille. Mutta tosiaan minun nimi on Marja-Kaisa Aule ja olen tämän LAPE-ohjausryhmän puheenjohtajan ominaisuudessa tässä paikalla. Ja toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi. Me ollaan tosi innoissaan, että päästään vauhtiin tässä oikeasti lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmassa ja juuri tässä toimintakulttuurin kokonaisuudessa, jonka tavoitteena on lapsen oikeuksiin ja tietoon perustuvan toimintakulttuurin välineiden antaminen kunnille ja maakunnille nyt niissä, ottaen huomioon myös ne muutokset, mitä lähivuosien aikana on tulossa. Ajatuksena se, että siinä luodattaisiin niin tietä kohti lapsille ja nuorille ja perheille parempia kuntia ja maakuntia. Tähtäimenä se, että lasten ja nuorten hyvinvointi paranee. Ja ajattelin, että tämä toimintakulttuurikokonaisuushan on, tämä on nyt toinen tämmöinen hakijatapaaminen, joka on järjestetty. Eka oli matalan kynnyksen palveluista, perhekeskustoimintamalli koululasten hyvinvoinnin tukena, se oli viime perjantaina, ja sitten huomenna on tästä erityis- ja vaativien palveluiden kokonaisuuksista. Ja ehkä tämä toimintakulttuuriasia sillä tavalla vähän niin kuin poikkeaa, jos ajatellaan niin kuin henkisesti näistä muista palvelukehittämiskokonaisuuksista, että näitä palveluiden kehittämisiä, varsinkin matalan kynnyksen toimintamallia ja perhekeskusta, niitä on kehitetty todella paljon erilaisissa hankkeissa ja kastehankkeissa ja RAY-hankkeissa ja kuntien hankkeissa ja ties missä. Mutta tämä kokonaisuus, minkä kanssa me nyt ollaan tekemisissä, tämä toimintakulttuuri, tämä on tietyllä tavalla niin kuin uusi juttu, jos me ajatellaan niin kuin valtion hallinnon näkökulmasta. Ja sen takia me ollaan tässä niin kuin nöyrällä mielellä liikenteessä, että meillä on niin kuin, ollaan mietitty paljon asioita ja mielestämme ollaan niin kuin paikannettu ihan oikeita asioita, mitä pitäisi alkaa tekemään, mutta toisaalta niin kuin tässä kokonaisuudessa me niin kuin tiedostamme, että täytyy olla valmiita semmoiselle vuorovaikutteiseen oppimiseen ja vertaisoppimiseen, yhteiskehittämiseen näiden tulevien kahden vuoden aikana, jolla me niin kuin paikannetaan sitten niitä, että mitkä on niitä toimintakulttuurin muutoksen tehokkaimpia elementtejä, että millä me saadaan ne palvelut yhteensovittumaan ja osallisuus palvelemaan. Ja tavallaan sekä, paljonhan tässä puhutaan, niin kuin Matti on tuolla Rimpelä Matti takana, niin mulla tuli mieleen, että Matti on täsmentänyt, että pitäisi puhua johtamisesta ja kohtaamisesta. Ja tavallaan niin kuin näistä asioista tässä toimintakulttuurissa on kysymys, mutta ehkä juuri painotetusti siitä johtamisen asioista. Ennen kuin mennään tuohon Hanne Kalmari kohta tulee antaa tämmöisen yleisesittelyn näistä lähtökohdista, niin otetaan semmoinen lyhyt esittelykierros, että jos jokainen kertoisitte, että kuka olette ja niin kuin mistä kulmasta nyt tätä asiaa lähestytte, ja esimerkiksi jos olette jonkun maakunnallisen LAPE-kokonaisuuden edustajana täällä, niin voitte vaikka ihan lyhyesti kertoa, että minkälaisia aiotteko hakea johonkin muuhunkin kokonaisuuteen kuin tähän, niin me hyvin voidaan helpottaa tätä meidän keskustelua, kun käydään tämmöinen lyhyt tilannekatsaus. Eli aloittaako Hanne? Joo, eli Hannella on tämmöinen uudestaan mikrofoniin, että ne, jotka katsovat verkon välityksellä, niin myös kuulevat. Täällä tosiaan täytyy tänään meidän muistaa, että kaikki kysymyksetkin täytyy esittää käyttäen mikrofonia, koska muutoin verkon välityksellä seuraavat eivät niitä kuule. Eli uudestaan olen Hanne Kalmari ja LAPEn hankepäällikkö. Ja mä laitan tänne kiertämään tämmöisen yhteystietotaulukon, eli toivoisimme, että ne teistä, jotka jollain lailla olette mukana oman alueenne, oman maakuntanne hankehakemuksen valmistelussa, niin merkitsisitte tähän ikään kuin yhteystietonne ja samalla antaisitte meille luvan julkaista ne yhteystiedot verkossa. Me saadaan nimittäin tuonne ministeriöön niin aika paljon yhteydenottoja eri toimijoilta, joilla olisi kiinnostusta päästä mukaan oman alueensa kehittämishankkeeseen, mutta eivät oikein löydä sitä yhteyshenkilöä, johon ottaisivat yhteyttä, jotta pääsisivät ikään kuin yhteiseen keskustelupöytään tämän hankehakemuksen valmistelun kanssa.
tämä yhteystietolomake on sitä tarkoitusta palvelemaan, eli laitamme verkkoon, jotta sitten sieltä voi löytyä sen oman maakunnallisen hankkeen valmistelussa mukana oleva tappi. Okei, mikrofoni lähellä. Hyvää huomenta. Mä olen Eija Topra, Lappeenrannan lasten ja nuorten hyvinvointityön koordinaattori. Ja täällä tilaisuudessa olen Etelä-Karjalan LAPE-hankevalmistelun yhteyshenkilönä. Ja Maria-Kaisa pyysi tuossa kertomaan, että onko jonkinnäköisiä suunnitelmia jo tehty, niin meillä on tehty jo sellainen linjaus, että me valmistellaan Etelä-Karjalan LAPE-hanketta kaikissa. Huomenta. Mä oon Johanna Laaja Suomen UNICEFilta. Huomenta. Olen Kerttuli Punkari Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja täällä viestintätehtävissä. Mä olen Pälvi Kaukonen, erityisasiantuntija sosiaali- ja terveysministeriöstä ja teen eniten töitä sitten niiden erityis- ja vaativimpien palveluiden osion kanssa. Ja Niina Halme Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta ja koordinoi THL:n osalta tätä tietopohjan kehittämisen kokonaisuutta. Ja Marja-Leena Perälä, tutkimusprofessori emerita, myös Terveyden ja hyvinvoinnin laitokselta olen ollut laatimassa tätä tietopohjan vahvistamiseen liittyvää suunnitelmaa. Huomenta kaikille. Maarit Härmälä Hoivanetistä, eli yksityisestä yrityksestä, ja kovasti kiinnostaisi päästä mukaan hankkeeseen, eli sillä silmällä täällä. Mä oon Rimpelä Markku Tilaaja, johtaja Hämeenlinnasta. Siellä on lapset ja nuoret ja elämänlaatu, eli liikunta ja kulttuuri vastuualueena. Sitten mä oon tässä LAPE-hankkeessa ohjausryhmän ja projektiryhmän jäsenenä, ja sitten tämä toimintakulttuurin muutos, niin Maria-Kaisan kanssa ollaan tätä ohjelmaa nyt suunniteltu ja valmisteltu Hämeenlinnassa, taikka noin siis joo. Kanta-Hämeessä on valittu tämä toimintakulttuurin muutos sitten kehittämiskohteeksi painottuen perhekeskustoimintamalliin niin, että se ajatellaan hyvin moninaisesti tämä lasten ja nuorten matalan kynnyksen kokonaisuus siinä mukaan. Hyvää huomenta, Lasse Köppä Väestöliitosta. Mä olen täällä kannustamassa kaikkia kuntia lähtemään kehittymään perheystävällisinä työnantajina. Huomenta kaikille. Anna Kokko, myös Väestöliitosta, perhe- ja työelämäkysymysten erityisasiantuntija. Huomenta, Salla Toppinen Tanner Työterveyslaitokselta. Me ollaan täällä tarjoamassa sisältöä tähän perheystävällisen toimintakulttuurin kehittämiseen. Hyvää huomenta Etelä-Pohjanmaalta. Anne Ojajärvi, Etelä-Pohjanmaan sairaanhoitopiiristä ja välittämisen koodihankkeen projektipäällikkö VS. Huomenta. Mä oon Laura Seppänen Työterveyslaitoksesta, ja tätä toimintakulttuuri meillä on tämmöisiä verkostoitumisen, palvelujen yhteensovittamisen, yhteistyön lisäämisen, henkilöstön osallistamisen tukea tarjolla. Mä oon Petra Kouvonen ITLAsta, itsenäisyyden juhlavuoden lastenrahaston säätiö, ja siellä on sellainen 100-vuotishanke, jossa me ollaan tästä tietopohjasta materiaalia valmistettu näihin kaikkein kolmeen osa-alueeseen. Tähän liittyen ehkä lähinnä sellainen lapsibudjetoinnin iltakoulu, joka voisi sopia tähän. Hyvää huomenta. Mä olen Petteri Heino ja tuun sosiaalitaidosta ja olen tuossa Uudenmaan hankevalmistelussa mukana. Huomenta kaikki. Mä olen Anna Muuring. Mä olen monimuotoiset perheet -verkostosta kaikkien perheiden Suomi-hankkeen projektipäällikkönä toimin ja LAPEn ohjausryhmässä myös asiantuntijajäsenenä. Mä oon Kata Ervasti. Mä oon Vantaan kaupungin kirjastosta verkostopäällikkö. Mun tehtävänä on etsiä kaiken maailman ideoita ja rahoituksia. Mä tulin tänne ihan vaan silleen, että mikäköhän tää on ja olisikohan tässä kirjastolla jotain saumaa. Mulla on aika pitkä tausta Rososista, lähiökirjastoista, lasten ja nuorten kanssa duunaamisesta siellä. Ja sanotaan nyt näin, että kirjastot on semmoinen paikka, mihin lapset ja nuoret, jotka voi aika huonosti, niin yleensä sit hakeutuu myös, että varsinkin sellaiset, jotka ei vielä nutalle pääse.
Matti Rimpelä, 6 lapsen isoisä Tampereelta. Tällä hetkellä harrastuksena ymmärtää, mitä tarkoittaa perheystävällisyys, perhelähtöisyys, perhekeskeisyys. Huomenta. Marjukka Laine Työterveyslaitoksesta ja työn ja perheen yhteensovittamisen näkökulman kautta olen täällä mukana. Huomenta. Hulkkosen Mikko Raisiosta, perhepalveluiden johtaja. Olen vetovastuussa tästä Varsinais-Suomen LAPE-hankkeen valmistelusta. Pahoittelen, tultiin vähän myöhässä. Valtion rautatie Turusta kulkee niin pitkään. Olen mukana Karvalakki-delegaatiossa myös sairaanhoitopiirit Minna Pohjola ja sitten Päivi Penkkala Turun kaupungilta. Terveisiä Varsinais-Suomesta. Huomenta kaikille. Mä oon Jukka Lampinen, Isät lasten asialla -yhdistyksestä ja olen siellä tämmöinen vertaistukityön koordinaattorina. Huomenta kaikille. Mä oon Pohjola Minna, Varsinais-Suomen sairaanhoitopiiristä, suunnittelija- ja kehittämispalvelut -yksiköstä. No hei, Päivi Penkkala Turun kaupungilta. Ottakaahan kahvia. Ja elikkä hyvää ja tervetuloa myöskin siellä verkon välitykselle. Ja täällä nyt ainakin näyttäisi olevan paikalla jos ajatellaan näitä maakunnallisia hakijakokonaisuuksia Etelä-Karjalasta, Kanta-Hämeestä, Etelä-Pohjanmaalta, Varsinais-Suomesta. Ja mielestäni on ainakin aikaisemmin ollut keskustelua tähän kokonaisuuteen, että todennäköisiä hakijoita olisi myös Pohjois-Pohjanmaa, Satakunta, ainakin ovat keskusteluja käyneet, mutta ehkä tervetuloa sieltä verkon välitykseltä mukaan. Ja tosiaan tämän tilaisuuden tarkoitus on antaa kokonaiskuva tästä toimintakulttuurikokonaisuudesta, kuulla ja vastata potentiaalisten hakijoiden mahdollisiin kysymyksiin ja mietteisiin ja tukea siinä hakuprosessissa. Myöskin tuoda niin kuin hyötyä siitä, että tuomme teitä vähän erilaisia eri näkökulmista tätä toimintakulttuuria katsovia ihmisiä yhteen ja tavallaan saada sitä antia tähän meidän kehittämistyöhön ja myöskin suunnata jatkoon. Eli sanoin jo tässä alussa, että tarkoituksena on, että tämän syksyn aikana tästä toimintakulttuurikokonaisuudesta järjestetään sellainen työpajaprosessi, joka on vastaavan tapainen, mitä matalan kynnyksen palveluista ja erityispalveluista on jo menossa, jossa niin kuin täsmennetään ja kirkastetaan näitä kokonaisuuksia, johon toivomme teitä aktiivisesti mukaan. Että tiedostamme, että näissä on paljon vielä kehittämistä ja me olemme niin kuin avoimia sille kehitystyölle. Kiitoksia ja annan nyt puheenvuoron Hannelle. No niin, huomenta. Eli mä esittelen teille ihan lyhyesti tämän lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman kokonaisuuden ja etenkin sitten sen kaiken tuen, miten tuemme sitä maakunnallista muutostyötä. No niin, eli lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelmahan on todella sisällöllisesti lavea kokonaisuus, mutta sitä auttaa hahmottamaan, kun muistaa, että se muutostyö kohdentuu kahteen suureen kokonaisuuteen. Toinen muutoskokonaisuus on tämä toimintakulttuurin muutos, jonka äärellä me erityisesti tänään tässä hakijatapaamisessa olemme. Ja toinen iso muutoskokonaisuus liittyy sitten palveluihin hyvin kattavasti, eli kaikkiin lasten, nuorten ja perheiden palveluihin, ei ainoastaan sote-palveluihin, vaan myös sivistystoimen palveluihin, nuorisotoimeen, vapaa-aikaan ja niin edespäin. Ja en mene nyt tässä kohtaa niihin tarkempiin esittelyihin, miten sen teemme, koska tänään toimintakulttuurista kuulemme aamupäivän mittaan useita esityksiä ja sitten näistä palvelukokonaisuuksista näissä kahdessa muussa hakijatapaamisessa. Ehkä voisi summata sen, että jos ja kun tässä muutostyössä onnistumme, niin lopputulema on se, että lapset ja perheet saavat heidän ympärilleen tarkoituksenmukaisesti rakentuvaa tukea ja oikeaan aikaan. Me olemme tälle muutosohjelmalle asettaneet tavoitteita sekä lasten, nuorten ja vanhempien hyvinvoinnin näkökulmasta. Ja siinä kohtaa olemme sillä lailla realisteja, että ajattelemme, että kaikki nämä
tavoitteet eivät toteudu tai niiden tulokset eivät ole näkyvissä vielä siinä kohtaa, kun muutosohjelman varsinainen hankekausi päättyy vuoden 2018 lopussa, vaan ne on toki muutoksia, jotka tulevat näkyviin viiveellä. Sen lisäksi olemme asettaneet tavoitteita, jotka liittyvät kustannuksiin, ja siinä kohtaa ajattelemme, että ensimmäinen kustannustavoite, eli se, että onnistumme pysäyttämään korjaavien palveluiden kustannusten kasvun, niin se pitäisi näkyä jo vuoden 2019 tilinpäätöksessä. Ja se, että onnistumme kääntämään ne laskuun, näkyy sitten vuonna 2025. Eli tämä on nyt se koko lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelman kokonaisuus. Kuten Maria-Kaisa tuossa jo aikaisemmin sanoi, niin me olemme täällä innoissaan. Me olemme olleet innoissaan koko ajan, kun olemme valmistelleet tätä muutosohjelmaa, sen sisältöjä. Nyt me olemme ehkä erityisen innoissaan, koska olemme tässä aivan sen kynnyksellä, että siirrymme muutosohjelmassa uuteen vaiheeseen, eli toimeenpanon vaiheeseen. Muutosohjelmaahan toimeenpannaan oikeastaan kahta reittiä. On niitä kehittämiskokonaisuuksia, joita toimeenpannaan kansallisen kehittämisen kautta. Mutta olennaisilta osin muutosohjelma toteutetaan, pannaan toimeen maakunnallisen muutostyön kautta. Ja sitä maakunnallista muutostyötä me tuemme monin eri tavoin. Jo silloin kesäkuussa toteutetun maakuntakierroksen yhteydessä kerroimme sitä viestiä, että ensimmäinen askel, jonka kanssa pitäisi siellä kunnissa ja maakunnissa lähteä liikkeelle, ovat nämä LAPE-yhteistyörakenteet, LAPE-ryhmien nimeäminen ja muodostaminen. Sekä siis kuntien että maakunnan tasolle LAPE-ryhmät. Ja ne ovat niitä ryhmiä, jotka sitten kokoavat yhteen kaikki ne toimijat, jotka sitä muutostyötä siellä kunnissa ja maakunnissa tekevät. Ja se on myös se rakenne, jossa tämän esimerkiksi hankehakemuksen valmistelu luontevasti toteutuu. Me tarjoamme kaikille maakunnille mahdollisuutta hakea muutosagenttia. Muutosagenttihaku on ollut käynnissä elokuulta alkaen ja jatkuu tämän vuoden loppuun. Muutosagentin saamisen ehtona on se, että nämä LAPE-ryhmät on nimetty. Mutta kun se askel on otettu ja ylitetty, niin sen jälkeen on mahdollisuus saada 100% palkkatuella muutosagentti sinne maakuntaan. Ja itse asiassa sillä tarkennuksella, että Uudenmaan maakunnalle tarjoamme mahdollisuutta kahteen muutosagenttiin, eli pääkaupunkiseudulla on mahdollisuus saada oma muutosagenttinsa. Me tarjoamme koko joukon koulutusta ja valmennusta tulevina vuosina, joka tulee kohdentumaan sekä ammattilaisille että päättäjille ja esimiehille ja myös sisällöllisesti laajalla skaalalla koulutusta ja valmennusta. Me tulemme linkittämään yhteen kaikki kehittämistyössä mukana olevat, aivan erityisesti varmasti ne maakunnat ja toimijat, jotka tekevät kehittämistyötä samojen kehittämiskokonaisuuksien ympärillä. Ja niiden maakuntien muutosagentit, mutta myös ylipäätään kaikki maakunnat ja muutosagentit yhteen kehittämään, oppimaan toinen toisiltaan. Ja sitten se iso merkittävä muutostyön tuki, jonka äärellä me erityisesti tänään täällä ollaan, on sitten valtion avustukset. Eli valtion avustukset maakunnallisen muutostyön tukemiseen. Tähän kokonaisuuteen olemme varanneet rahaa noin 20 miljoonaa, ja valtion avustuksen lähtökohtana tai perimmäisenä kriteerinä on se, että se maakunnallinen muutostyö täytyy suunnata johonkin niistä neljästä kehittämiskokonaisuudesta, johon olemme tavallaan paketoineet tämän LAPE-muutosohjelman koko sisällön. Eli neljä kehittämiskokonaisuutta on toimintakulttuurin muutos, matalan kynnyksen palvelut jakautuvat kahteen kehittämiskokonaisuuteen, perhekeskustoimintamalliin ja toisaalta koulu lapsen hyvinvoinnin tukena. Ja sitten neljäntenä kehittämiskokonaisuutena on erityis- ja vaativimman tason palveluiden kehittäminen. Ja tarkoitus on, että valtionavustushakemukset valmistellaan maakuntatasoisesti siten, että kustakin maakunnasta voi tulla yksi hankehakemus. Ja tässäkin kohtaa sitten Uusimaa
Uudenmaan ehkä tämmöinen erityisluonne maakuntana on huomioitu, eli Uudellamaalla on tässäkin kohtaa optio kahteen, eli pääkaupunkiseutu voi tuottaa oman hankehakemuksensa. Tässä vielä tämmöisenä kuviona nämä neljä kehittämiskokonaisuutta, ja tässä kuviossa on näitä pieniä nuolia kaikkien neljän kehittämiskokonaisuuden välillä markkeeraamassa, ilmentämässä sitä, että kaikilla neljällä kehittämiskokonaisuudella on hyvin vahvat yhdyspinnat toinen toisiinsa. Eli kun kehittämistyö kohdennetaan mihin tahansa näistä kehittämiskokonaisuuksista, niin se on kyllä yhteydessä myös kehittämistyöhön näissä muissa kokonaisuuksissa. Eli tavallaan se, että jos valitsee nyt toimintakulttuurin muutoksen, niin se väistämättä heijastuu kehittämistyöhön näissä tai kehittämistyönä näissä muissa kokonaisuuksissa, eikä sitä toisaalta pysty tekemään irrallaan niistä muista. Valtion avustuksissa nämä tiedot löytyy huomattavasti tarkemmin sitten niistä valtion avustusten hakuun liittyvistä dokumenteista, jotka ovat meidän verkkosivuilla, ja kannattaa tutustua koko dokumenttipatteristo on siellä, ei ainoastaan Lapen hakujulistukseen, koska niitä kaikkia täytyy lukea rinnakkain, kun sitä hankehakemusta valmistelee. Sieltä löytyy tarkemmat tiedot tähän rahoitukseen. Tähän on koottu nyt kaksi keskeistä, eli nämä tavallaan valtionosuuksien määrät kunnille ja kuntayhtymille 80% ja järjestöille, yrityksille, palveluntuottajille vähän vaihdellen toimijan koosta, niin 40–60%. Se oma vastuuosuus voi olla työpanosta, jossa kohtaa sitten järjestöjen osalla on tavallaan vielä sitten erityisehtoja suhteessa RAY-rahoitukseen, mutta en mene siihen tässä siitä hakujulistuksesta ja niistä muista materiaaleista, jotka sieltä verkkosivuilta löytyy, niin löytyy tarkempaa tietoa tähän liittyen. Neljä keskeistä hakukriteeriä, mitkä on asetettu valtionavustuksen saamiselle, ovat ensimmäinen relevanssikriteeri, mikä suomeksi sanottuna tarkoittaa sitä, että sen valtionavustushakemuksen, hankehakemuksen täytyy noudattaa tai tukea niitä LAPE-muutosohjelmalle nimettyjä tavoitteita, ja sen täytyy kohdistua yhteen tai useampaan näistä neljästä kehittämiskokonaisuudesta ja siten, että se hakemus kattaa sen valitun kehittämiskokonaisuuden tai kehittämiskokonaisuudet sisällöllisesti kokonaisuudessaan. Eli kaikkia niitä asioita, mitä sen kehittämiskokonaisuuden alaisuuteen on kirjattu, täytyy viedä eteenpäin siinä muutoshankkeessa, siellä muutostyössä siellä alueella. Alueellisen kattavuuden kriteeri tarkoittaa juuri sitä, mihin jo viittasinkin, että hakemukset valmistellaan maakuntatasoisesti siten, että mukana muutostyössä ovat kaikki maakunnan kunnat tai lähes kaikki kunnat. Monitoimijaisuuskriteeri tarkentaa tätä osallistujakattavuutta, eli ei riitä, että mukana ovat kunnat, vaan mukana täytyy olla järjestöjä, seurakuntia, mahdollisesti yrityksiä. Ja vielä hyvin tärkeänä, mukana kehittämistyössä, muutostyössä täytyy olla lapset, nuoret ja perheet, ja siitä täytyy olla erillinen suunnitelmansa. Meidän hakuaika, valtionavustusten hakuhan käynnistyi syyskuun alussa ja jatkuu 4. marraskuuta. Ja me olemme luvanneet, että päätökset valtionavustuksista syntyy tämän vuoden puolella, joskin aika siinä joulun alla on joululahjoja luvassa. No sitten vielä sananen projektisuunnitelmista, joka sana on vilahdellut varmasti monissa eri yhteyksissä. Lapen toimeenpanosuunnitelmaahan on valmisteltu siten, että meillä on ollut toiminnassa käynnissä koko joukko, liki 20 tämmöistä työryhmää asiantuntijoista, kuntien, järjestöjen, eri virastojen, laitosten edustajista koostuvia tällaisia asiantuntijatyöryhmiä, jotka kukin työryhmä on oman teemansa osalta valmistellut Lapen toimeenpanosuunnitelmaa. Näistä projektisuunnitelmista eli toimeenpanosuunnitelmista
on verkossa jo löydettävissä tiivistelmät. Hakujulistus on linkitetty niihin tiivistelmiin. Sieltä löytyy siis etenkin kaikki ne tiivistelmät tällä hetkellä, jotka liittyvät maakunnalliseen muutostyöhön. Ja olemme luvanneet, että tässä syyskuun loppuun mennessä niin tuomme verkkoon myös ne projektisuunnitelmat, eli nämä toimeenpanosuunnitelmat kokonaisuudessaan. Eli nyt löytyy tiivistelmä, mutta hyvin pian löytyy sitten koko se suunnitelma. Ja nämä teemakohtaiset projektisuunnitelmat siis viime kädessä sanoittavat, kertovat sen, että miten kyseisen teeman kehittämistyö toteutuu osana sitä maakunnallista kehittämistyötä tai muutostyötä. Näitä projektisuunnitelmia vielä hiotaan ja työstetään eteenpäin, eli niissä kuvattuja toimintamalleja, palvelumallinnoksia hiotaan vielä kirkkaammaksi tämän syksyn aikana jatkuvissa työpajaprosesseissa. Näitä työpajaprosesseja on erikseen toimintakulttuuriin muutokseen liittyen, sitten toisaalta matalan kynnyksen palveluiden kehittämiseen ja erityis- ja vaativimman tason palveluiden kehittämiseen. Ja vielä nämä palveluiden kehittämiseen liittyvät työpajaprosessit risteää sillä lailla, niillä on yhteisiä solmukohtia, joissa sitten niissä solmukohdissa katsotaan erityisesti niitä teemoja, jotka ovat yhteisiä koko palvelukokonaisuuden kehittämiselle. Näiden hakijatapaamisten lisäksi tuemme hankehakemusten valmistelua myös verkkoklinikoilla, ja nämä verkkoklinikkavastaanotot käynnistyvät nyt sitten hakijatapaamisten jälkeen, eli ensi viikolla, ja siitä eteenpäin 3 viikolla on tämmöinen mahdollisuus verkon välityksellä kysyä, tarkentaa auki olevia asioita hankehakemuksen valmisteluun liittyen. Näissä verkkoklinikoilla yhtenä vastaajana on paikalla aina Anne Kumpula, joka on erityisesti asiantuntija sitten näitä rahoitusta koskevissa kysymyksissä. Lapen verkkosivuilta löytyy paljon lisää materiaalia. Sieltä kannattaa käydä katsomassa, etsimässä tarkentavaa tietoa. Ja jos sitten on vielä jotain sellaista erityistä kysyttävää, johon ei tunnu löytyvän sieltä vastausta, niin sitten kannattaa laittaa sähköpostia ja mieluiten tähän LAPE-hankkeen yhteispostilaatikkoon, joka on lape.karkihanke@stm.fi, koska siellä meitä vastaajia on useampia. Kaikki ministeriön ikään kuin LAPE-muutostyössä tai LAPEn valmistelussa mukana olevat virkamiehet vastaavat sinne tulleisiin sähköposteihin. Vastauksen saa varmastikin sieltä nopeammin kuin esimerkiksi lähettämällä pelkästään minun sähköpostiini. Tässä kokonaisuus. Kiitos.